Target the ships and scan their cargo. See them. Got it. I'm going in. Follow me. You are in violation of the Liberty Artifact Code and are under arrest. Cut your engines. Trent, go for his engines. Se tarkoittaa, että tämä on mun alusta niin kauan, kunnes se antautuu. Mutta kun osuisi siihen, vaan tämä tyyppi kiemurtelee niin hemmetistä. Mä en tiedä, voiko sitä tuhota, mutta sen kai voi vahingossa ampua palasiksi, jos se on liian... Ja ei. Ceasefire, or you will be destroyed! I hope you got good lawyers. This is abuse of power here. Also, Sean Ashcroft, you are under arrest. I'm not Ashcroft, you jawhead. I'm really gonna have your butt. What? The name is Cosmo Van Nostra. Remember, I'm about to be your worst nightmare, Flatfoot. This is wrongful arrest, harassment, and wanton destruction of my property. King, our plan has failed. Ashcroft broke through our forces at Pueblo. We've lost contact with the station. Get there as fast as you can. Hurry! Acknowledged. We're on our way. This is outrageous! You haven't had the last of this! This could get rough. Ready your weapons. Mutta sillä oli kuitenkin artefakteja mukana. Periaatteessa toi oli ihan oikeutettu räiskiä sitä. Ja se ampui. Tai siis ei suostunut yhteistyöhön poliisin kanssa, niin mikäs siinä? Tää on ihan hauska tehtävä tää. Sinne vaan kaikkien keskelle räiskimään. This is Patrol Gamma 6. Engaging enemy. Gamma 6, we're trapping 6 hostiles. We have fires on several decks, and life support is failing. We can't take much more. Understood. Let's go, Trent. Meillä on noin hienot aseetkin, että niiltä voi saada vähän paremmat... Tai siis hienot, siis hyvät aseet. Niin voi saada vähän paremmat... Lootit, tai siis paremmat perkeleen aseet tähän mun omaan alukseen. Koska hyvä säkä. Mun ne pystyy vetämään tämmöstä ihmekieppiä ja... Kyllä mäkin varmaan pystyis, mutta en osaa saada. No. Pysyisin paikalla sen aikaa, kun saadaan mut palas. Oho, nyt loppu aluksestakin virtaperhana aseista. Juu, älä nyt siellä kiljuu. No. Prkkele. Ja sit sieltä viimeinen, sen jälkeen päästään sen Ashcroftin perään. Joku Ashcroft, mikä se nimi oli. Yeah, last one. Pueblo, what's your status? We lost life support to several sections, but we're alright. What happened? We set up a trap for a guy named Ashcroft, but his convoy didn't come out of the train lane as we thought. They came from the Copperton field and totally surprised us. The LSF fighters were taken down like flies. Where are the transports? When the fighting started, they took off into the Silverton field. We tagged one of them with a tracking device. Uploading now. Are you getting a signal? Yes, we are. Strong and clear.
Thank you, Pueblo. They will pay for this. Good hunting. Ashcroft is ours. Trent, head for the coordinates. Ja nyt päästään viimeinkin ottaa se jätkä kiinni. Muistaakseni? Vai pääseekö se karkuun? En muista. Sen King, näkee sitten. What is going on? Where's Ashcroft? We're on his tail. Pueblo managed to tag one of Ashcroft's ships. We're following the signal into the Silverton field. We could use some help. Understood. I'm ordering the Rio Grande to send several fighter wings. Don't do anything foolish, King. Wait for the support. Judy out. Gamma 6, this is Navy Patrol Zeta 1. Proceeding to your location. Over. Jännitysmusaa. Se tässä pelissä on vaan vähän harmillista, että nämä etäisyydet toisin on kyllä aika pitkiä, vaikka ne periaatteessa on lyhyitä, niin kun se tulee hirveästi tällaista että ei tapahdu mitään. There they are. Ashcroft and his thugs. This must be the drop-off point for the artifacts. Nyt toivotaan, ettei nää mua palasi. Voi jumalauta. Need immediate backup. Lock onto my signal. Over. Ignore the transports, Trent. We have to take out the fighters. Jep. Mä tiedän. Me saatana kaikki ampuu mua. Good to see you, Zeta 1. We're looking for a criminal named Ashcroft. We need him alive. Acknowledge. This is Zeta Leader. Engage rogue fighters. Mistä se korjaus tosta suoja? Meni jo yksi tommonen suojapatteri. Täällä aluksella on kyllä niin purkilta semmonen herneenpalko runko tällä vei aluksella, ettei se kestä kauheasti vahinkoa, et sen takia suojat kannattaa tosiaan pitää niin pystyssä niin pitkään kuin mahdollista. Mä oon ottanut ihan pari osumaa siinä heti, kun suojat tipahti, mutta lähti runkoon noin paljon jo pois. I found Ashcroft. He's fleeing into the field. I've tagged him. Trent, we can't let him get away. Come on. Damn it. Ashcroft's making a run for it. He activated his cruise engines. Firing cruise disruptor. Damn. The disruptor missile missed Ashcroft. He's entered cruise speed. We have to hurry before he can get away. Activate your cruise engines and head for the coordinates. Noi. Disruptorit, jotka estää ton moottorin käytön, on aika ärsyttäviä silloin, jos esimerkiksi tulee joku iso lauma vihollisia yllättäen sun tuolla noin, kun sä oot tekemässä vaikka tutkimassa jotain aluetta, että sieltä lentää iso viiden laivasta jotain ylivoimaisia vastuksia niskaan ja sit ne ampuu tommosen. Sitä on erittäin paha koittaa sit päästä enää karkkuun. Nyt mä muistan, minkä takia mä yritän säästää sitä rahaa. Se tulee yksi semmoinen juonitehtävä tietyssä kohtaa, jonka jälkeen saa tosi hyvän aluksen ostaa. Mutta siihen ei kai riitä rahat, ellei säästä kauheasti alkuun. Joten mä koitan pärjätä nyt niin pitkälle tällä pikkupaskalla, kun mä oon pystynyt. Vai oliko se vasta sitten jossain myöhemmässä vaiheessa? Ei. En muista. Hitto, täytyy miettiä.